valmiiksi sitten hyppää. Kyllä, joo, ei. Teitä pistetään odottaa sitten kasvuja. Mä käyn muistuttamassa tuomarit. Joo, ei teitä laiteta siirretä. Ei onnistu. Sitten mä käyn pottimassa tuolla näitä edellisiä natsukoita, kun koitetaan hypätä. Hop, hop. Kyllä kaikki, jokaisen esteen vähän huitaa raipaan kanssa. Ihan hienosti asian käsittely 10 minuuttia aikaa ja 5 ratsukkoa, vaan 2 minuuttia ratsukkoa kohti, joten kovintaan. Eikä heittänyt kuin minuutin vaan sitten. Et ei tässä mitään hätää ole. Kuka ei järjestä mitään showta tähän? Kauheet paineet. Ei kyllä mä ilmoitan, että tonne noin Tuomo tai yritän yrittää tehdä. Täällä on 2 valmiina. Ja mä voin toiselle sanoa, että sori, aika loppuu. Sori, kello on nyt varttiin yli, et ei kerkee enää. 8.4 meni radalle. 8.5 on tuolla. On jo. Joo, se on tuolla, esti on tuolla. Päässä 7. Pääsee verkkoon. Mä menen etsiä jonkun kolon täältä aina. 8.4 se Linda pääsi. Taisi olla jo. Kohta me mennään. Sitten 8.4. Vasta pääsee tuolta. Okei. Suoritettelua ja seuraavaksi on radalla. Vitosen jälkeen pääsee radalle.